elämän tarkoitus. Mä uskon, ja musta on hyvin järkevä ja ajatella, että elämän tarkoitus on päästä lähelle toista ihmistä. Oppia rakastamaan toista ihmistä. Näyttelijät Marja Korhonen ja Helge Herala sekä Rosita ja Jorma Kallio ovat tänään leikkimässä Tuttu juttua. Solistivieraana on Oona Kamu. No niin, hyvät mukana olijat, täällä mukana olevat ja te kaikki 1 500 000 mukana olevaa siellä. Tervetuloa tänne kansanvalistusseuran sekapippaloihin. Tervetuloa. Ja nyt sitten arvoisa yleisö, Castor ja Pollux. Pollux. Kumpi on kumpi? Timo Koivusalo. Ja Joel Hallikainen. Never mind the Pollux. Kiitoksia. Marja Korhonen ja Helge Herralla, tervetuloa. Kiitoksia. Mä mäsin, että se on siis Castoroitu ja Pollux. Pollux. Mikä on Pollux? Se on Sex Pistolsin levy Never mind the Pollux. Selvä. Ja Rosita ja Jarmo Kallio. Jorma. Jorma. Jorma Kallio. Mutta kumminkin. Ja Kiitos. Ville Veikko. Tervetuloa. Hieno homma. Meillä on tänään, täällä on hyvä fiilinki tänään. Ville Veikko, mitä veikkaat, kumpi voittaa tänään? En tiedä. Kumpaa sä kannatat? Niin. Sanoppia. Marja ja Helge. Iskä ja äiti. Selvä. Niin lapset sanois kyllä. Ville Veikko ei meinannut millään suostua, kun me sanottiin, että kun telkkarissa esiinnytään, niin pitää olla huulipunaa ja pitää olla kaikkea, mutta me ei saatu sitä siihen maskeerajan tuoliin millään. Joelillakin on huulipunaa, luomiväriä, ripsiväriä ja se olisi muuten ihan kauhean näitä. Ja mulla on herrasmiehiä, eikö ollut? Kurkataan täältä kallioiden kuvia. Mitä vuotta eletään? Vuotta 71. Siinä on 4-vuotias Silla ja ristiäisiä vietetään sitten meidän Nikon. Justi. Missä ollaan? Mistä päätä olette kotoisin? Me ollaan Virkkalasta, joka on siellä Lohjan kupeella. Eli ollaan nykyään Lohjan kaupungissa. Aivan. Te olette kaupunkilaisia? Kyllä, ollaan vuoden alusta. Minkä alan ihmisiä olette? No minä olen tällä hetkellä yksityisyrittäjä markkinointialalta ja yritysvaatetus on niin kuin päällä. Joo. Mä olen vakuutusyhtiössä töissä. Justi. Ja siellä annetaan vauvalle nimeä. Joo. Täällä on Ville Veikko. Anna niin, kyllä sanoi, että siinä on Ville Veikko. Joo, siinä on pojilla tasan 18 vuotta ikäero. Aivan. Eikö se ole kivaa, kun on oikein isoveli? Iso-isoveli. Niin. Onhan se mukavaa. Sitä voi lyödä aina silloin tällöin palleja. Teidän harrastus... Se tekee sen mulle. Ai jaa. Se kouluttaa suomalaisia. Teidän harrastuksia? No harrastukset on... Kesällä käydään veneilemässä Suomenlahdella tai yleensä merellä ollaan. Kierretään saaristoa ja suunnistetaan on toinen ja sitten lasketellaan talvissa. Joo. Niin tossa on Lohjan harju kuvassa, eikö ole? No ei ole? Eikö se ole tuon näköinen nykyään? Joo. Ei ihan noin suuret harjut ole, vaikka kohtuulliset on. Niin, aivan. Kuka kuvassa? Lasten lapset. Kiira ja Noora. Kiira ja Noora. Ja sitten Jorma. Juosta. Joo. Suunnistus. Olin 12 vuotta suunnistusliitossa valmennuspäällikkönä. Ja... Löysitkö perillä? Kyllä, aika hyvin. Mutta tässä tilanteessa niin ensi vuonna Lohjalla järjestetään 50-vuotisjuhla Jukola. Ja semmoista ajatusta, kun kulttuurin ja nämä liikunnan ihmiset molemmat tarvii fysiikkaa. Ja miten olisi, armon herrat, otatteko haasteen vastaan ja Me tarvitaan kemiaa. Keräätte
näistä esiintyvistä taiteilijoista joukkueen juhlajukolaan. Se olisi hieno nähdä. Mut mä voisin tulla sinne selostajaksi. Mä oon nauttinut niistä radiolähetyksistä. Kyllä. Ja kuiskaa pusikossa, nyt sieltä tulee Ruotsin naisedustaja. Ei nyt hän riisuu housuta. Hän on hätäkö hänellä siellä nyt on. Se on ei, hieno. Mutta olisi ja ihan hyvä. Mä voisin tulla myymään lippuja. Mutta kiitos no, kutsusta. Pistetään korvan taakse. Kiva kutsu oli kyllä. Ja sitten Herala. Kovasti tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Otetaan kutsu vakavasti vastaan. Kiitos. Harkitsemme. Hyvä. Oletteko te suunnistanut ikinä Herala? No. Partiossa. Minä olen. Kyllä minä olen joskus partioissa. Mutta nykyään varmaan jäisin kyllä jossain rastilla. Perille oot kuitenkin löytänyt? Aina. Tänne saakka on tultu. Joo. Siellä lukee, että untuvikkoja. Niin. No. Eikö mulla Sulosen näköisiä? Siinä on semmonen ihan Suomi-filmin lemmenpari tässä. Eikö ole Sulosia? Sitä paitsi toi kirjahylly on mun oma itse tekemä. Onko? Onneksi tää näkyy niin vähän, mutta... Ja toi kirja on Marjan tekemä. Eikö sähän, Marja, vedät noita jotain tämmösiä esiintymisiä? Itseilmaisukursseja, joo, kyllä. Joo. Siinä on tämmönen konkkarukka. Siinä on niinku meidän ydinperhe. Just. Vähän jälkeen syntymän. Tässä on Helge ja Turo ja Marja ja Jarkko ja Heidi. Justi, kuoriutumisen jälkeen. Niin, kyllä. Sitten tuolla on... Mitäs täällä yläkuvassa? Hauskaa siellä, joulua. Hauskaa, ai tämä on hyvä juttu, nimittäin mulla on sellainen tarina, kun mä näyttelin Noitapala elämän filmissä. Olin Hillevi Lagerströmin semmoinen unikuvasankari. Mun piti niin kuin pelastaa Hilleviästä tilanteesta. Mun piti olla roikkoa tämän... Sonnin sarvissa. Sonni, jonka nimi oli Eetu, niin kuulee yhtäkkiä tämä, mä väänsin. Ja sitten samalla se heitti kuule mun ilman noin 3 metrin voltin. Ja mä putosin, tässä on ikään kuin tommonen kankkutarjous. Siinä on, mulla on kinkku pystyssä, varpaat ei ole vielä ruohossa. Olen juuri tipahtanut kuule siihen. Sonni vähän nuuskuttaa kummasti. Niin kaverit laittoi mulle hauskaa joulua sen jälkeen. Siinä on perätarjonta. Joo, kyllä. Perä edellä. Ja täällä on kaksi kaunista tyttöä. No siinä se on ton Turon ja Eijan. Just. Eijan kuvan kauniit tyttäret. Aivan. Niina ja Mari. Niina ja Mari, kyllä. Ne on jo vanhempia nyt. Mistähän tuollaisen kauneuden ovat perineekin? Niin. Täällä kaukaa hakea. No ei. Niin. Ja sitten täällä. Siinä on taas tuon Heidin ja Sepon, Lauri ja Juhani pojat. Just. Ne on ihan 7 veljeksestä ne nimet. Joo, kyllä. Muuten ovatkin, joo. Mutta heillä on vain 2 poikaa kuitenkin. Että 2 poikaa, joo. 5 vielä on tulossa. Toistaiseksi, joo. Ja tässä on viimeinen teos, Inka, tytär. Pieni intiaanipäällikkö siellä. Mutta täältä vasta löytyy varsinainen teos. Se on kansantaiteilija H. Herala. Voi, lastemme hellä isä. Se on Napoleonin ja sitten Lodi Nelsonin välimuoto. No sen näkee. Joo. Sen kyllä huomaa. Ja siinä on vaimo, jonka kanssa avioiduin. Kuvitelkaa hänen kanssaan. Se helvetin enkeli. Tämä ei ole siis Noita Nokinen. Mitä Noita Nokinenälle kuuluu? Meidän ohjaaja Konttisen Jokke sanoi eilen, että onpas mukavaa nähdä Noita Nokinenää pitkästä aikaa. No mitäs, tässä on se ihmeempä. Se on kyllä, se on kulttuurihistoriaa sekin. On se. Kyllä. Kuvittelen nyt elää Noidan kanssa ja se helvetin enkelin kanssa. Siinä onkin leipomista. Kyllä. Meillä on tulossa tänään hei hyvä pätkä. Kyllä. Vaihtakaa kysymyksiä. Meillä oli kysymyksiä toisille, ne olikos? Ai juu, tämä. Tämä on tämmönen juoni. Mikä kylpyläristo? Bomba turvassa. Kiva paikka. Kiitos. Ja solisti on tänään meillä Oona Kamu. Tervetuloa. Jos elämäni saavut, sä kaiken multa saat. Tuon taivaalta mä auringon, sen kanssasi mä jaan. Liikaa mulle on, yksinäisyys tarttuu sydämen reunaan.
tahdot minut suudelmin peittää. Mä silloin kaiken annan, taivaalta tähden kuun sulle kannan. Jos teet mun elämän taiden annan, taivaalta tähden kuun sulle kannan. Ja lupaan olla sun, mä kaiken annan, taivaalta tähden kuun sulle kannan. Jos teet mun elämän. Se on paiskattu niin kauniilla nimellä kuin Rosita. Kuule, taisi olla toi Rosita Serrano-muotia siihen aikaan, kun mä synnyin, ja hänhän oli tämä laulaja. Aivan. Mm. Parempi, että oli Serrano, ettei Kyrano de Perte, vaikka se iso nenä, mitä niin. Salmisen Esko näytteli. Hyvä, pistää peukku siihen. Ja nyt sitten lähtee. Ollaanko siellä Jorma kuulolla? Kyllä ollaan. Hyvä. Kiinan Hong Kong. Hong Kong. Mm-hmm. Joo. Liisa Jaakonsaari. Intialainen ruoka. Pelastusliivipakko. Naisen logiikka. Kaikki oikein tähän asti. Sitten katsotaan, mitä Jorma ajattelee. Hyvä. Jorma peukkupöytä. Rosa Liksom. Sekarotuinen koira. Monakon prinsessat. Kuiva valkoviini. Anopin kieli. Kaikki oikein! Oh-oh. Kaikki. Onko sulla mitään aavistusta, mitä tarkoittaa, kun menee kaikki oikein, 10 oikein? Eks pari ainakin, Helli? Tarkoittaa sitä, että 2 ruusua tulee. 5 tulee 1 ja tästä tulee 2. Ei tämä ole eks pari. Jaaha, Joel murjaisi. Ja yleisö riahantui. Onko suomalaisten rehellisyys sun mielestä vähentynyt viime vuosina? Sä oot vakuutusihmisiä. Joo. Ne huijaa. Kyllä joskus. Chop, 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 chop. Eli on vähentynyt. Mun mielestä. Selvä. Onko suomalaisten rehellisyys, onko se Rositan mielestä vähentynyt viime vuosina? Onko rehellisyys vähentynyt? Kyllä uskoisin näin. Uskoisin. Mistä se johtuu? Mitä luulet? Mistä tämmöinen johtopäätös? No kyllä tämän päivän kaikki nämä, mitä tässä on tapahtunut ja oikeuslaitoksen ynnä muiden näiden asioiden epäselvyys. Siis mun mielestä ihmiset ei ole aitoja, on teeskentelijöitä. Tarvitsi olla se heinähattu, mikä on. Rehellisyyttä ja sitä mä ainakin perän elämässäni hyvin paljon ja harmittaa, että sitä ei ole tarpeeksi tässä maassa. Niin. Mutta niin, no millä sitä harjoittelee? Ei sitä millään harjoitella. Että... Ei sitä harjoitella, mutta miksei olla vaan se, mikä ollaan, eikä yhtään sen enempää. Niin, että ihan niin kuin näin tässä nyt vaan. Aivan. No niin. Asiaan. Totteletko sä yleensä kiltisti, jos Rosita käskee sua suunnistamaan suoraan kotiin? Totteletko kiltisti? No kyllä täytyy sanoa, että mun vika on vähän sillä tavalla, että mä myöhästelen. Aikataulusta. Se on siinä. Mitenkä on, jos sä komennat tuota Jormaa menemään suunnistamaan suoraan kotiinsa, niin tekeekö hän sen vai lipeileekö hän pikkusen? No yleensä hän kyllä suunnistaa suoraan kotiin, mutta joskus voi olla vähän tulon siirtoa. Eli myöhästään. Niin. Okay. Niin hän sanoi. Vaihteleeko Jorma usein partavetensä merkkiä?
Jokkekin juo 2-3 merkkiä päivässä partavettä. Kohta tulee tulonsiirto. Kyllähän aika kokeiluhaluinen on, että mutta kyllä se lähinnä kumminkin on vähän sinne samaan suuntaan, että mikä on niinku se totuttu. Mutta ei niinku hirveän usein vaihtele? Ei kauhean usein, mutta... Et... Kumpi me nyt otettais? Vaihtelee vai ei? Onni täällä vaihtelee. No vaihtelee. Vaihtelee. Vaihteletko usein partaveden merkkiä? Se on vähän kaksipiippunen juttu, mutta käytän niin kuin... Otat sä se kuivana vai puolikuivana? Ei kuivana, mutta sanotaan näin, että mä käytän kumminkin työaikana eri ja sitten jos tullaan esimerkiksi tänne tai mennään iltajuhliin, niin käytän eri partavetta. Eli jos kysytään, että kysyttiin Rositalta, että vaihdat tai et vaihda, niin hän sanoi, että... Vaihdan. Loistava tahti. Näin käy. Kumman päässä partavedet pysyy paremmin? Kumman päässä aikataulut pysyy paremmin? Kumpi teistä on se aikataulun muistaja? Kyllä se on vaimoni. Se on siinä. Kai moni. Kumman päässä teistä pysyy aikataulut paremmin? Mulla. Meillä loppuu ruusut pian. Hittolainen. Onko paritanssi tasa-arvoista vai pitääkö miehen viedä? Nyt tuli niin paha, että kuule naisasia lotionikin puuttuu tähän. Kyllä miehen pitää viedä. Mies vie. Joo. Selvä. Milloin olet käynyt viimeksi tansseissa Rositan kanssa? No me käytiin tässä viime lauantaina. No mut se riittää. Tää oli alustus. Kysyttiin Rositalta, että onko hänen mielestä tasa-arvoista vai pitääkö paritanssissa miehen viedä? Miten on? Pari tanssissa mies vie. Mies vie. Se on siinä. Nyt tulee mielenkiintoinen kysymys. Kumpi on tärkeämpi? Tulisuudelma vai tulosuudelma? Tuli vai tulo? No, mun mielestä tulosuudelma. Mm-hmm. Siis, no joo. Jos mä ymmärrän tämän kysymyksen oikein. Siis tätä ei voi ymmärtää väärin. Sä ymmärrät sen aina oikein. Se on sinun esitys kysymys. Se on sinun. Asia selvä. Kumpi on tärkeämpi, tulisuudelma vai tulosuudelma? Mitä Jorma sanoo? No molemmat tietenkin, mutta kyllä se tulosuudelma. No niin se on. Niin se on. Oi, hyvä. Valitsitko sä mieluummin ruskean vai vaalean kastikkeen? Kaikkea voidaan kysyä. Ruskean tai vaalean? Ruskea vai vaalean? Kumpaa laitat? No kyllä, koska olen kala-ihmisiä, niin kyllä mä vaalean kastikkeen. No se sopii siihen ihan hyvin. Kyllä. Valitsiako Jorma mieluummin ruskean vai vaalean kastikkeen? No me ei olla kastike-ihmisiä oikeastaan kovasti, mutta... Mm-hmm. Joskus mitä nyt soosissa tulee vähän syötyä. Jos kalan kanssa joskus, niin vaaleeta. Palattiin päiväjärjestykseen tähän. Mitäs me tehdään? Otetaanko me erotiikkaa vai yleisöä? Otetaan yleisöä. Voi, mulla olisi ollut vakuutusaiheinen. Ihan totta. Kokeile sitä. Kokeiletko? Okei. Okay. Kokeilit? Sori. Kyllä teilläkin vielä vuorotu. Nyt semmoinen kysymys oli täällä teille, että jos olisi sellaisia vakuutuksia, että jos se erotiikka enää suju, niin sitten vakuutusyhtiö antaisi korvauksia, niin suostuisiko sun mies ottamaan sellaisen, koska silloinhan se joutuisi myöntämään, että ei enää suju, kun se menisi kassan kautta? Suostuisiko hän siihen vai ei? En usko, että suostuisi. Ei suostuisi. Ei. Niinpä. Oma vastuusta sekin. Nyt tulee oma vastuuaiheinen ja vakuutusaiheinen kysymys, erotiikkakysymys. Jos olisi mahdollista näin, että siis kävisi tilanne, että erotiikka ei enää sinulta suju, ja se olisi mahdollista ikään kuin ottaa vakuutus siihen, että kun ei enää suju, niin saa vakuutuksesta rahat takaisin. Ottaisitko tämmöisen vakuutuksen? Jaha. Luistonestovakuutus. Mutta tietysti se on kamalaa, jos se erotiikka onnistuu enää. Niin, totta kai. Mutta ajattelin, siksi meillä on vakuutus. Sais alennusta, jos olisi turvaura. Niin. Iso kaskoisia. Voi pyhä jysäys. Varoitettu kaskonmeno. Jos niin. Ei ole törmäily, niin tulee täyden bonuksen. No mutta sanotaan, että otetaan vakuutus. En kyllä yhtään tiedä. Hyvin myytiin, mutta ei tullut ruusua. Ei tullut ruusua. Mutta otatko sen vakuutuksen?
Kyllä me se sulle vielä myydään. Kiitos. Se tulee varmaan kotonta myytyä. Niin. Okei, okay. Otatko yleiset vai erotiikat? Mitä se vaimo otti? No se otti, kai se oli erotiikka. En mä tiedä mitä erotiikka siinä vakuutan, oli. Vakuutan, että se oli erotiikka. Timo vakuuttaa sen olevan erotiikkaa. No, otetaan tasapuolisen vuosi nyt sit yleisöä. Sä otat yleisöä ja meillä on yleisö tänä iltana Kangasalta ja Ulvilasta, niinkö se oli? Sinä oot kuka ja mistä? Petri Rahila, Kangasalta. Kesäpäivän pitäjästä. Terveisiä kaikille. Kiitos. Ja kysymys kuuluu, mitä luulet puolisosi arvostaneen sinussa silloin, kun tapasitte, ja mitä tänä päivänä? Onko muuttunut? Onko vuodet muuttaneet? Jaa. Te tapasitte, milloin se oli, 60? 60-luvun alussa. Niin, niin. Mitä hän silloin sussa arvosti ja mitä nyt? Onko sama mies? No kyllä. Suurin piirtein on ajatusmaailmaltaan sama, mutta totta kai on muuttunut vähän ja pyöreyttä tullut ja tuota muuta, mutta kyllä mä uskoisin, että tämmöistä rehellisyyttä ja aitoutta ja pieni pilke silmäkulmassa. Joo. Et, se on se, mitä hän arvosti silloin, arvostaako hän sitä edelleen? Kyllä, kyllä hän tykkää tämmöistä rehellisyys ja riittääkö tuo vastaukseksi? Se passaa sinne. Yleisökysymys kuuluu. Mitä sä arvostit tuossa miehessä silloin, kun sä kohtasit sen ekan kerran, ja mitä sä arvostat nyt? Ja hän loihe lausumaan, että... On hänessä paljon, mitä mä arvostin silloin, eli... Onko se nyt romahtanut? Ei, päinvastoin. Eikä tässä muuten oltais... Aivan onneksi. Yksissä, niin kohtuullinen. No heitäpä jotakin, mitä hän sieltä haarukoi? Valkoista soosia. Kyllä kai tuota noin niin... Jaa, toi on kyllä aika. Eikö ole? Aha, on. Palataanko siihen vakuutusaiheeseen ja lisätään siihen vielä vesivahingot? Ois helpompi jo. Minkälaista luonteen piirrätte? Hän on aina ollut rehellinen ja, joo. Ja tuota, semmoinen iloinen, positiivinen. Ilkeyttä silmäkulmasta. Niin. Kyllä, joo. Entäs oli silloin ja onko, entäs nyt? No ihan sama tahti jatkuu. Tää tuli vähän helposti kyllä nyt tää ruuhu. Mutta menkö. Hienoja asioita ihmisessä kyllä. Hei, nyt on niin, että sulla on povitaskussa Marian ja Helgen kysymys. Stepataan sen sieltä tänne. Sä saat ihan itse lukea. Katsotaan mitä he on keksineet. Ainakin kiinni on laitettu. Kiinni on nyt, avataan sinetit. Se on siinä. Oho. Oho. Terve Kalliot. Virkkalaisessa postiosoitteessa asuu ikinuori shamaani. Hän on älykäs, muistamisen ihmemies. Kansallinen vaikuttaja. Hän on ollut näyttelijä kollegainen. Hän laulaa korkealta, syvältä tunteelta. Kuka hän on? Vemo hän, Maria. Oho. Kyllä täytyy sanoa, että tuota, mun on nostettava kädet pystyyn, enkä pysty kyllä tähän asiaan sanomaan, että kuka hän on. Nostetaan me kädet ylös sitten. Teidän leikkikaverit kysyy tällaisen kysymyksen. Täällä on teille kirje. Se on päivätty ja lukee, että terve Kalliot. Sitten lukee näin. Virkkalalaisessa postiosoitteessa asuu ikinuori shamaani. Hän on älykäs muistamisen ihmemies, kansallinen vaikuttaja. Hän on ollut näyttelijä kollegani. Hän laulaa korkealla syvällä tunteella. Kuka hän on? Vemme Han. Terveisin Maria ja Heguli. Tiesikö sun miehes, kenestä tässä puhuttiin? Kysymys. Tiesi. Kenestä siellä puhuttiin? Luultavasti Martti Tjokkisesta. Oliko Martti Tjokkinen kyseessä? Kun sun miehes ei tiennyt. Ei tiennyt. Ei tiennyt. Oliko se Tjokkinen? Johannes Virolainen. Johannes Virolainen. Mutta ei sun miehes tiennyt. Se oli se ei tiennyt. No niin. Joo. Nyt sitten kiitoksia Tuomolle. Ota vaan hei, Jorma, kuulokkeita pois. Nyt sä tiedät, kato, nyt on ostettavissa näitä tämmösiä uusia rekkarijuttuja. Sä voit ostaa itelles, kato, jonkun, mutta älä siihen omas kuitenkaan laita. Rakennat siihen rekisterikilven nyt yhteen. Ihan vaan. Kirjaimia muutama ja numeroita perään muutama. Vedät Hilsestä jonkun. Sitten mä kekkaan tohon pari lisää. Ja sitten katsotaan, että tietääkö Rosita, mikä on sun auto.
tähän tämmönen juoni. Ja sulle ei ole tuota kotona. Niinkö? Ei. Onko varma? Oh. Eikä Rositalla? Ei. No niin, hyvä. Pistä siihen sitten vaikka, et ole samalla käsiällä, pistä vaikka, että AIN ja viiva väliin ja nolla. Se on kato siinä. Aino, terveisiä. Ja Timo, oot sä valmis? TIP. Ja pistä siihen perään, että 1, 2, 3. Tipi. Se on tipi siinä. Tipi. Se on siinä. Mut tää on sun tää. Joo. Eka, siitä kaikille tiedoksi. Mennään, ajetaan tuonne. No noin. Tää on pudonnut. Terve Rosita. Saatiin musiikki pois ja nyt sieltä tulee pari poikaa. Terve. Poika. Terve. Vennän. Sun isäntä on ollut... Terve. Terve. Tuu istumaan. Hyvä. Tää herra on ollut linnassa. Ja tehnyt montaks vuotta hän oli siellä? Tehdäänkö ne vielä vankilassa rekisterikilvet vai tehdäänkö siellä pelkkiä pakoputkia? Kyllä siellä kaiken näköisiä tehdään. Hän on muuten koskaan käynyt tässä vankilassa sisällä. Ihan totta, se voidaan järjestää kyllä. No, se on äkkiä hoidettu. Pääset täyttää Koivusalon veroilmoituksen kuule, niin sitten ei tukka ihan pieni kakku. Aivan. Sun isäntäs, niistä yhden isäntä, ihan niin kuin puhdistakin koiran koulutuksen sun isäntä. No on kaikki hänen käsialallaan tehtyjä, mutta hän on itse keksinyt niistä yhden rekisterinumeron autoon, jonka hän haluaisi. Minkä hän haluaisi? No se olisi varmaan tuo. No niin, no se niin. Olisi. No niin. Se on siinä. Se on siinä. Onko ne sun nimen etukirjaimet? No on sun nimen etukirjaimet. Niin. Ei oo. Hei, kun siinä on Jorma, Rosita ja Silla, meidän tytär. No niin. Nerokas. No niin. Mistä se Ville Veikko on? Tuolla on Ville Veikko, terve. 2, 4, hirveä määrä kukkia. 11, tiedos teillekin. 11. Loistavasti meni. Oona Kamu. Mun
Oona Oppiluna, Panu, terve. Terve. Sä oot ollut pitkään musiikkikuvioissa, nyt paukahti oma ensimmäinen tollanen pitkäsoittolevy ja nyt se on listoilla heti kärkeen. Tuntuuko makealta? Tuntuu aivan mahtavalta. Mahtavaa! Mahtavalta! Ei, selvemmin voisi. Kuka on Oona Kamu? Kerro, kuka sä oot? Se on minä. Se on hän. Ettei hän ole Oona Kamu? Ei, en Oona. Vai oisko? Ei. Sepä se. Eikö se ole kiva löhöillä portaikolla ja puhua musiikista? On, ja kahden miehen välissä. Ai hittolainen. Mikä sä sait hittinapin, koska sä oot saanut hitin, niin mitä se tarkoittaa, kun saa hittinapin? Hittinapin saa, kun on ollut tarpeeksi kauan listalla, niin sit saa hittinapin. Hittinappi. Missä kohtaa se sulla on? Ja millä listalla? On tässä. On napanappi. Sano vaan, Joori. Niin, mun piti vaan kysyä, että mitä pitää sitten tehdä, että saa tällaisen kultakorun kaulaa. 66 kiloa. Mahdoton kimpale. Mikä se on? Sen saa Taimaasta. Taimaasta? Mm. Lähetään sinne Taimaahan sitten. Taimaasta saa paljon muuta. Mitä me sulle nyt toivotettais? Sulla ilmestyy se pitkä soitto parin päivän päästä. Mitä sä odotat siltä? Apua. Niin, no mitäs sitten sulla muuten jouluun? Mitäs jouluun muuta? Mä oon varmaan Taimaassa. Mitä siellä on? Siellä on kiva. Siellä on kultakoruja. No en mä nyt sinne sen takia mene, että siellä on kultakoruja. Ja nekin pitää kuitenkin ostaa, ei niitä saa. Hei, me toivotamme aivan älyttömästi onnea levylle, keikoille, joka paikkaan. Se on ihan oikein, että sulla on mennyt hyvin ja sulla on hittinappi. Onneksi olkoon. Kiitos. Oona Kamu. Kiva. Hyvä. Mennään. Wow. Jännittääkö? Wow yourself. Wow. Onko kipsi päällä? Ei. Yhtä. Ei. Pistetään peukalo pöydälle. Miltä marjasta tuntuu? Nyt lähtee. Kolmio voi leipä. Mato Valtonen. Koirat uimarannalla. Suihkutettava dödö. Baskeri. Neljä. Tähän saakka kohdallaan. Sitten jatkuu. Ja sun aivotuksia. Ja me peesataan. Talonpoikaiskalusteet. Hei, korjaa. Mikä se on? Mitä sä laitat täällä? Siellä mietitään. Näin. Joo. Arja Koriseva. Sulle. Kirpputorilla myytävät matkamuistot. Joo. Bassosoolo. Rusinapullo. Hyvä. 8 ruusunpaikkaa. 8 ruusuna lähen. Turhaa pelkäsit, se on siinä. Ihan turhaa, se on sinun. Haluatko sä pitää sitä? Pidä sitä, sä saat sen. Varo se kissan piikki pistää. Onko eroa eri sukupuolilla siinä, miten improvisaatio irtoaa? Onko miehet erilaisia kuin naiset? Onko eroa? Ei ole eroa. Se on siinä sitten. Nonni. Marjalta kysyttiin, että onko hänen mielestään eroa siinä, miten improvisaatio irtoaa. Onko miehillä ja naisilla eroa? Vaikuttaako sukupuoli? Minusta jos tosiasiallisesti, niin ei. Sanoa tämä. Joo. Mä tiesin. Toinen. Laitetaanko suuhun vai purkkiin? Sanoppa sä vanhana konkarina, että korostetaanko nykyään näyttelemisessä liikaa fyysistä puolta? Ei, päinvastoin. Että se on tärkeää aina. Se on tärkeää olla aina, että on ihminen kokonaisena mukana. Just, siinä Jokke kuulit. Yritä kokonainen olla säkin. Niin. Älä näyttele. Älä ole puolinainen. Hyvä. Niin, me kysyttiin Helkeltä, että korostetaanko hänen mielestä nykyisin sopivasti vai liikaa tämmöistä näyttelemisen fyysistä puolta. Mitä hän tykkäs? Koulutuksessa. Näyttelijän työssä. Korostetaanko vaiko eikö? Onko sopivasti vai liikaa? Vastaanko mä näin? No sä voit näyttää näin, mutta mitä se sitten on? Niin kuin, mitä se suomeksi on sitten?
No ei. No ei. Puhunko mä näin vaan? Puhu vaan. Ihan näin. Nyt me voidaan puhua. Laitetaanko suuhun vai purkkiin? Eikö sinne purkkiin? Siinä vaan. Siinä on, se on kolmas jo. Voi siuta. Mikä on teille lähin yhteinen urheilulaji televisiossa? Mikä on semmoinen, mitä yhteinen urheilulaji telkkarista katsotte? Putis. Onko se se? On. Se on. Joo. Onko se niin kuin näin sitten vai näin? Näin. Se on näin. Mitä urheilulajia te kattelette telkkarista? Mikä on teille mieluisin telkkarista katseltava urheilulaji? Yleisurheilu minusta. Joo. Saat heittää toisen vielä. Yhteinen. Niin, yhteinen. Yhteisen? Joo. Luultavasti... Niin, no en mä nyt käsitä. Kun Korhonen tulee koneen viereen, niin se on pakko katsoa sitä, mikä se on sillä hetkellä. Niinpä, sepä se. Ei ole vaihtoehtoja. Mikä? Ei ole vaihtoehtoja. Hän heitti jonkun urheilulajin, mitä te yhdessä katsoisitte. Aina viimeksi oli joka tapauksessa tämä trampoliinin hyppely. Aika hyvä. No. Se puhui jalkapallosta. Aha. Mutta on sekin melkoista trampoliinihyppelyä välillä. Kyllä. Jotko mieluummin pitkiä mietoja vai pieniä ja teräviä? Pitkiä ja mietoja vai pikkusia teräviä? Valitettavasti olen sortunut pitkiin, mutta mieluummin ottaisin kyllä lyhyet ja terävät. Niin justi. Siis jos ottaa pitkät terävät. Niin. Mutta sä mieluummin juot kuitenkin. No kyllä mä oon ottanut tuollaisia pitkiä, kyllä. Just, selvä. Pitäis muuttaa tavat kyllä. Joo, pistää työn alle. Pitkät terävät. Juoko Helge mieluummin pitkiä ja mietoja vai lyhkäisiä ja teräviä? Pitkiä mietoja. Hmm. Pitkiä mietoja. Niin. Kuulemma suunnitelmissa on lyhyet terävät. Mitä jos, eikö missä ja mitä tekemällä sä vietät eniten aikaa kotioloissa? Eli mitä sä yleensä puuhaat kotona? Mikä on se, mihin menee eniten aikaa? Luultavasti se on tänään semmoinen televisiokriitikon homma. Ai se on semmoinen kotikriitikko? Kotikriitikko, joo. Miten sä sitten tähän ohjelmaan suostuit? Juuri siksi. Selvä, toi on ihan hyvä. Mutta tosiasia on kyllä, että kyllä mä nykyään kuntoilen aika mielellä. Mä soudan. Aha. Ja sitten polien pyörään. Selvä. Kysyttiin, että mitä ja missä ja mitä tekemällä Helge viettää eniten aikaa kotioloissa? Siis mitä tekemällä? Mitä tekemällä kotioloissa aika kuluu? TV:tä katsellessa. Kritisoidessa. Mitä se on sanonut tästä meidän ohjelmasta? No yli kaiken. Hyvä. Ota vähän tuo pari tuosta vielä. Ihania ihmisiä. Ekstra. Pidätkö sä miedosti vai rivakasti maustetusta ruuasta? Rivakasti. Se on hyvä. Rivakasti. Se on, mikä kasti se on muuten? Se on rivakasti. Riva. Intialainen mauste, rivakasti. Yes. Tykkääkö Marja miedosti vai rivakasti maustetusta ruuista? Rivakasti. Saanko ottaa mietoa vettä? Ota pitkä mieto. Juha, mietohan on aika pitkä itse asiassa. Kyllä. Pari metriä. Kumpi potee muualla, kun ootte, niin kovempaa koti-ikävää? Kumpi kaipaa enemmän kotia? Ei se ole kumpi, vaan molemmat, minä luulen. Mutta nyt jompikumpi pitää valita. Tämä on semmoinen kisa. Minä. Just, kun sä oot ulkomailla, sä ajattelet, voi hitto, kun pääsis sohvalle haukkumaan tuplan ja kuitin tai jonkun muun ohjelman. Joo. Kyllä, joka tapauksessa. Mutta sinä joo. Kyllä minä olen. Asia. Koti-ihminen. Just. Kotiin palaava. Just. Kotiin palaava. Palavasti kaipaava. Kumpi potee muualla kovempaa koti-ikävää? Se mua. Se mua? Se mua. No. Oin. Se hää. Se no, hää. No ei, se mua, se hää. Se mua. Ei se hää. Ei. On se hää. Joo, se mua. Hän sanoi, että hää. Hää valehtelloo. Sujuva ranskaa. Joo. Otetaanko yleisö vai erotiikkaa? Herranjumala. No odota, mä kysyn. Oleks pöhkö? No odota, mä kysyn. Yleisö. Otatko yleisö? Kyllä. Yleisö on täällä. Kuka ja mistä? Tarpeeksi tyhmät, mä osaan vastata. Heinokarvinen maailmassa nykyisin Ulvilasta. Nonni. Kysyn, että uskotko, että ihminen elää useamman kuin yhden elämän? Uskoako Marja?
Aikaisemmin kyllä, nykyisin en. Kuka on vienyt sinun uskos? Aika. Yleisökysymys kuuluu. Uskoako Maria, että ihminen elää useamman elämän? Usko. Se sanoo, että se on aiemmin uskonut ja enää ei usko. Että sun kanssa kun elää, niin siinä menee monta elämää. Tämä oli mun oma lisäys. Mutta niinhän sanoo, että... Aikaisemmin uskot jollakin. Mutta minä uskon vieläkin. Aivan. Joo. Uskotaan yhdessä. Kiva. Jep. Tavataan siellä. Siellä nähdään jo ja naureskellaan ja partaamme Marjalle. Ja tullaan takaisin. Jaa. Niin justiin. Tonni veikkaa, että olette molemmat portsareita seuraavassa elämässä. Ei. Me perustetaan se oma ripakasti. Erotiikkaa yleisöä. Tässä kohta Marja sanoo, että Herran Jumala. Minä sanon, että retoriikkaa otetaan yleisöstä. Yleisö. Otetaan retoriikkaa. Kuka ken, kumpi täältä? Kuka mistä? Pentti Rahila, hei. Niin, mitäs kysytään? Kangasalan poikia. Niin se olikin joo. Terve taas. Kesäpäivän pitäjä. No niin. Mikä on puolisosi Akilleen kantapää? Jahap, jahap. Mikäs se olisi tuossa Marjassa se Akilleen kantapää? Ei saa mennä neuvomaan. Aha, se ei siedä sitä kun menee neuvomaan. Ei. Se on monille arka paikka. Kyllä joo. Se aiheuttaa keskustelua ja yleensä mä häviän joka tapauksessa. Niin justi. Selvä. Okei. Okay. Yleisö kysyy, mikä on sinun Akilleen kantapää? Mikä on Korhosen Marjan Akilleen kantapää? Mistä se vastaus tulee? Lukeeko siellä jotain? No enempi mulla nuo lantioklikkaa ja polvi. niin kuin kantapää. Niin, kun kantapää. Niin. Täytyy sanoa. Elikkä sä menet, että lantio ja polvet on sun Akilleen kantapää? No ei niinkään, vaan ne klikkaa. Ne klikkaa? Joo. Et se on heikko paikka? Joo. Ei kantapäässä mitään vikaa ole. Niin. Kantapäät on kunnossa. Tuleeko vielä jotakin? Ei tule muuta. Ei tule muuta. Lantio on vaihdettu, polvi vaihdetaan, seuraavaksi pää. Saaks mä antaa... Saaks mä antaa sulle hyvän neuvon? Yes. Helke sanoi, että sua ei saa kuulemma neuvoa. Se valehteli. Se on kuulemma sun heikko paikka, että ei saa neuvoa Mariaa. Big liar. Se on se. Niin. Onko sulla kysymys taskussa, jonka tekivät tuolla sohvalla istuvat Kallio? Täällä on tämmönen taitettu kuori. Joo. Onks tämä oikein suljettu? Voisi se repäistä? Joo, mä voin katsoa, mitä siellä on. Tiedä, vaikka olisi sekki. Mä osaan kyllä itse lukea. No niin. Kyllä. Joo, kyllä. Joo. Mikä on hauskin yhdessä vietetty matkanne? Joo. Mikäs se olisi? Yhdessä hauskin vietetty matkamme. No, tässä on entisyyttä, mutta tämän päivän 4H-matkailu tänä kesänä. Niinkö se? Meinaat, että se heittää sen saman sieltä? Mä toivon, että se heittää sen, koska se on ihan pinnassa. Aivan. Tuo hauskin yhdessä vietetty matkanne. Se oli tämä. Hyvä. Tosi me ollaan matkustettu paljon Euroopassa ja noin poispäin, mutta aivan. Tämä. Se on hyvä, kun ottaa ton tuoreen, niin se voi katsoa lopsahtaa sieltä. Joo, muistaa sen. Jep. Leikkikaverit kysyy, mikä on teidän hauskin yhdessä vietetty matka? Ketkä kaverit? Leikkikaverit. Ne istuu tuolla sohvalla. Ai nämä. Ai onks meillä kavereita? Nämä leikkikaverit tuolla. Hauskin matka. Hauskin yhdessä vietetty matka. Mitä tulee mieleen? No nyt, eläköön Suomi Finland. No. Olimme tässä hiljan tuolla kotimaamiohme Suomi tuolla Virtojen alapuolella. Haapaniemi-nimessä talossa. Niin, se liittyy aiheeseen, mikä matka oli? Maatilamatkat. Hyvin valittu. Hyvä. 4H. Oho, oliko kiva? Teillä oli hauskaa. Se oli niin ihana se talo ja se ympäristö ja sitten se suunnaton ammattitaito ja se semmoinen arvokkuus ja lämpö, mitä se isäntäväki osoitti. Kyllä. Ja siellä ne maisemat. Ja siellä oli kukkaniityt. Mä en ole, kuulkaa, 70 vuoteen nähnyt kukkaniittyjä. Sieltä mä löysin ne lapsuuden kukkaniityt. Missä on kukat? Teidän maljakossa. Minne kukat kadonneet? Joo. Jatketaan täältä. Joo.
Ihan totta. Voit ottaa kuulokkeita pois. Arvasitko, että sä et voi välttyä tässä ohjelmassa tällaiselta valehtelijoiden klubiasialta? Katoppas tätä. Kattelepa, tää on tämmönen vempain. Se aukee näin ja sitten siellä on tommoset hienot telat ja sä voit sitä ihmetellä. Jaa. Nyt mä annan sulle 3 vaihtoehtoa. Ja sun pitäis niistä nyt sitten sanoa, mikä se sun mielestä olisi. Onko se automaattinen tämmönen sätkäntekokone, vai tuleeko sulle joku mieleen ensimmäiseksi siitä? Partakoneen terän terotin. Ihan totta. Joo. Olkoon se sitten yksi vaihtoehto. Joo. Se nimittäin on se. Te ei kerro Marjalle, joo. Selvä juttu. Se on se. Partakoneen terän terotin, taikka sitten automaattinen sätkäkone. Mikäs me yksi keksittäis vielä? Se on ne, millä leimataan lippuja tanssilavalla, kun Hallikainen väärentää verolippuja. Ai just, se oli se. Joo. Timo, se oli 60-luvulla. Niin oli, mutta kiinni jäit. Mä käyn näyttämään tätä Marjalle. Istu sä ihan rauhassa siinä. Okei. Kato, Timo juoksee. Joo. Hei hei. Hei, voit ottaa kuulokkeita pois. Näin. Et sä kuule mitään tietenkään. Kuuletko mitään? Nyt. Hän on Timo. Nyt alkoi valehtelijoiden klubi ja hän on koiran ja valehtelijoiden hupi. Hyvin sä steppaat. Kato, tää on valehtelijoiden klubiaiheinen kysymys. Mikä se on? 3 vaihtoehtoa. Mikä Hekuli sanoo, että se on? Onko se automaattinen sätkäntekokone? Onko se semmoinen, millä leivantaan tanssilippuja tanssilavalla automaattisesti? Vai partakoneen terien teroituskone? Minkä Helke otti? Mä sanon se sama hottentotti. Mhm. No, mikä vaan niistä. Niin. Mitäpä niistä? Mikäpä niistä? Mikä sä sanoisit niistä? Elikkä sätkäkone, partakoneen terien teroituskone vai leimauskone? Mitä tuossa lukee täällä? Hetkinen, Raision verotoimisto. Joo, ei mitään. Ai, leimauskone. Siis mitä sä sanot? Ei kun joku leimauskone. Ei se leimauskone. Hekuli valitti sieltä. Vai sätkäntekokaa, kun siinä lukee verolautakunta. Mut Hallikainen huijas sua. Ei siinä mitään verolautakunta lue. Kato nyt, mitä siinä lukee. Mä luulin, että siellä luki verolautakunta. Kaksi kiusallista sanaa. Kaksi kiusallista sanaa samassa lauseessa. Verovirasto ja Raisio. Voi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se on muuten partakoneen terien teroituskone ihan oikea. Sä tiesit. Mä tiesin. No ne ajatteli, kun sanoo ihan silloin. Ja Helge tiesi sen ihan itse. Juu, nyt juu, mennään katsomaan tuonne sohvalle. Teillä oli aivan mieletön ruusutahti. Ville on tuolla katsomassa ihan onnesta mykkyräisenä. Mutta mitä teette? Teillä oli nyt jo kylpylä plakkarissa. Pidättekö sen vai lähdettekö yrittämään Rivieraa? Lähette kokeilemaan. Kyllä. Oikein ja peilinkin. Tarkoittaa sitä, että Marja ja Helke. Yhteiseksi paita. Yhteinen paita teille. Ja sitten toinen tuossa yhteinen. On sitten varapaita, toinen yhteinen, kun se toinen on puhuttu. Se on hyvä. Joo, tehdään kyllä. Näin sitten. Kurvekseen pompaa. Hau! Siellä on niittyjä. Menkää kesällä. Mennään. Kiitoksia. Ihan totta. Kesäkukkia ja kaikki. Erittäin mieluisaa. Kiitoksia. Paljon kiitoksia hei teille, kun olitte mukaan. Kiitoksia kiitos teille vaan. Kiitos. Suomen, Euroopan parhaat juontajat, kiitokset teille ja hyvää jatkoa. Ja onko lisää kukkia muuten tai kiitoksia. Lainaan näitä vähäksi aikaa. Harvinaisen mukava tunnelma. Jäädään kuuntelemaan, mitä Risto Hiltusella on meille tänään asiaa. Oikein hyvää iltapäivää, heipat vaan, heippaset teille kaikille kuuntelijoille. Teitä on siellä paljon, minä tiedän. Minä olen siis minä itse ja kello on, tarkistetaanpa vielä, kello on siis 15 sekunnin päästä tasan 13.04 iltapäivällä. Minä olen tästä eteenpäin seurassani vielä 2 tuntia, 58 minuuttia, siis 8 sekunnin kuluttua tasan. Minun jälkeeni studioon tulee DJ Rokka. Hän soittaa teille maailman parasta musiikkia. Minun jälkeeni maailman parasta musiikkia. Hän on ehkä Suomen toiseksi paras DJ. Tällä taajuudella vain teidän seurassanne.
Otetaanpa tähän päivän ensimmäinen puhelu. Soittaja saakin tällä kertaa valita aiheen ihan itse. Siis mistä onkaan kysymys tänään? Minä olen minä ja vielä seurassanne 2 tuntia 54 sekuntia, 13 sekunnin päästä, 1 sekunnin 9, ai, nyt se pani poikki. Siellä oli joku ujompi ihminen, että se kehtaa. Otetaanpa seuraava soittaja, mutta vasta mainoskatkon jälkeen. Olette suorassa lähetyksessä. Niin, mutta paikallisradiosta tulee usein hyvää musiikkia. Pysykää kanavalla. Risto Hiltunen. Hyvä Risto. Nonni. Aukaskaahan sieltä kansiota. Tuossa vähän tänne päin, ettei näytä nyt mitään. Sitten kaikki peukut pystyy. Ville-Veikko peukut pystyy. Ihan hiljaa siellä. Ja Ville-Veikko ei sano sanaakaan. Sä voit kurkistaa jo, mutta ei puhuta vielä mitään. Eli kysymys kuuluu. Kun nyt alkoi tulla radiosta musiikkia, niin millä instrumentilla haluaisitte kuulla radiosta oman lempikappaleen, mutta ei puhuta vielä mitään. Voi kun pääsi sitten. Pääsi Ranskan Rivieralla. Ootko käynyt Ville koskaan Ranskan Rivieralla? Olisiko kiva mennä porukalla Rivieraan? Eraamaan. Olis. Niinpä. Ja minkä sä sanot sieltä? Kosketin soittamalla. Arvaa mihin lähette Rivieralle! Onnekaan! Hyvä näin!